Hei kaikki! Tänään haluan näyttää teille meidän Minecraft-kylämme. Tämä kylä on todella erityinen, koska täällä on oppilaideni omat talot. Siellä on Rafan talo. Jokainen oppilas on rakentanut oman pienen kodin ja he voivat sisustaa sen miten haluavat. Ja kylässä on myös iso puutarha, jossa kasvatamme erilaisia kasveja ja vihanneksia. Oppilaat hoitavat puutarhaa yhdessä ja samalla oppimme uusia sanoja englanniksi. Lisäksi meillä on navetta, jossa elää monia eläimiä, lehmiä, lampaita ja kanoja. Oppilaat ruokkivat eläimiä ja oppivat englanniksi sanoja kuten cow, sheep ja chicken. Kylän keskellä on meidän koulu. Siellä tapaamme joka viikko ja pelaamme Minecraftia yhdessä englanniksi. Oppilaat puhuvat ja pelaavat saman aikaan. Näin he saavat paljon käytännön harjoitusta. Ja viime tunnilla me myös juhlimme Suomen itsenäisyyspäivää. Rakensimme yhdessä saunan ja se oli todella hauskaa. Oppilaat pitivät siitä paljon. Meidän tavoitteena on tehdä oppimisesta hauskaa. Minecraft sopii tähän täydellisesti. Oppilaat voivat rakentaa, tutkia ja pelata ja samalla heidän englannin taitonsa kehittyy. Joo, kiitos kun katsoitte videon. Toivon, että piditte meidän Minecraft-kylästä. Nähdään pian uudessa videossa tai kurssilla. Kiitoksia!